Huomenta. Nyt on 16. päivä, 16. luku. Tarkoitin 17. Pahoittelut. Enää viikko joulu. Viikon päästä on joulu. Ei ole viikko joulu, viikon päästä on joulu. Joten lähdetään katsomaan, mitä toi 16. luku, arpaluku tuo tulessa. Mikä? Mä sanon kohta. Please. Tossa 17. Kato. Se on muuten pannut kun nappaa. Se on ihan väärällä nappilla. Kato taas. Kirja. No, siitä ei tullut 25 pukkia, mutta mä katsoin tuon kuvakalenteri. Okei. Ai niin, tänään on 17. päivä, eikä 16. Mä oon ihan sekaisin. Mä oon niin sekaisin koen tästä. Niin sekaisin tästä kalenterista. Voi herra. Menee taas niin nopeasti. Tuossa se on. Katsotaan se on. No. Valkoinen kukka. Ei nyt tarina etenä. Maria osoittaa, että spesiaalityyppien eteen sattuu spesiaalihaasteet, ota kohteliaisuutena. Joo. Okei, eilen sitä luukusta tuli toi ihan rosoliruoka. Mä en osaa sanoa, mitä toi kukka jatkaa tarinaa, mutta ehkä se selvi huomenna. Mutta mä jätän nyt teille tähän jouluvalotunnelmaa ja tota noin. Palataan sitten huomenna. Joo, tää oli 17 eikä 16. Hirveän mukaan, mutta mä tiedän. Mut joo, palataan huomenna eikä. Sitten 18 lukupäivissä. Hyvä, 17. Ja lähetään tästä seuraavaan lukuun.